Oletko koskaan huomannut katsovasi itseäsi peilistä ja miettiväsi, milloin kasvosi tarkalleen muuttuivat, milloin rypyt syvenivät, hiukset harvenivat ja energia, joka ennen kantoi sinua vaivatta koko päivän, yksinkertaisesti alkoi hiipua. Monet meistä kokevat tämän hetken hiljaa, puhumatta siitä kenellekään. Ja silti juuri silloin tunnemme, että aika kuluu, halusimme tai emme. Mutta tässä on olennainen asia. Vanheneminen ei ole virhe. Se ei ole heikkouden merkki. Se on osa elämää ja rehellisesti sanottuna suuri lahja. Vanheneminen tarkoittaa, että olet ollut onnekas saadessasi kerätä monia vuosia täynnä kokemuksia ja muistoja. Ikääntyminen tuo kuitenkin mukanaan myös kovia totuuksia, jotka joskus sattuvat. Tässä videossa puhumme 5 raa'asta totuudesta ikääntymisestä. Totuuksista, jotka sinun on hyväksyttävä, jos haluat todella elää onnellisena ja rauhassa. Se saattaa kuulostaa ankaralta, mutta usko minua, kun opit hyväksymään nämä asiat, koko elämäsi muuttuu. Sinusta tulee rauhallisempi, kiitollisempi ja vapaampi. Yksi vaikeimmista totuuksista, joiden kanssa monet ihmiset kamppailevat ikääntyessään, on tämä. Et tule koskaan olemaan enää se ihminen, joka olit kerran. Kuulostaa itsestään selvältä, eikö? Silti sitä on vaikea todella hyväksyä. Muistamme ajan, jolloin olimme vahvoja, nopeita ja itsenäisiä. Pystyimme työskentelemään koko päivän, lähtemään illalla ystävien kanssa ulos, kaivamaan puutarhaa viikonloppuna ja aloittamaan kaiken uudelleen maanantaina. Tänään jopa yksi ainoa päivä tuntuu joskus maratonilta, ja se koskettaa meitä syvästi. Mutta tässä on ydin. Vertaamme itseämme jatkuvasti entiseen itseemme, ja joka kerta meistä tuntuu, että olemme hävinneet. Mutta se ei ole totta. Et ole vähemmän arvokas vain siksi, että olet vanhempi. Olet yksinkertaisesti erilainen ihminen, erilaisella voimalla. Ennen olit fyysisesti vahva, tänään voimasi on kärsivällisyydessäsi, elämän kokemuksessasi ja sisäisessä rauhassasi. Kun opit hyväksymään tämän uuden itsesi, sen sijaan että katselisit jatkuvasti menneisyyteen, tulet sisäisesti vapaaksi. Muista tämä, elämä etenee vaiheissa. Kukaan ei pysy ikuisesti nuorena, eikä kukaan pysy ikuisesti vanhana. Olet nyt elämänvaiheessa, joka on yhtä arvokas, vain erilainen. Kun lakkaat taistelemasta sitä vastaan, todellinen onnellisuus alkaa. Ehkä olet kuullut tämän ennenkin. Ennen pystyit juoksemaan enemmän, ajattelemaan nopeammin, saavuttamaan enemmän, mutta tänään pystyt tekemään jotain, mihin et silloin pystynyt. Pysähtymään, pohtimaan ja tunnistamaan sen, mikä todella merkitsee. Ja se on korvaamatonta. Toinen kova totuus on vielä vaikeampi hyväksyä. Kaikki ihmiset eivät kulje kanssasi matkasi loppuun asti. Ikääntyminen ei muuta vain kehoamme, vaan myös ihmissuhteitamme. Ystäviä kuolee, perheenjäsenet etääntyvät, jotkut ihmiset vain katoavat elämästämme ja usein jäljelle jää yllättävä hiljaisuus. Tämä hiljaisuus sattuu. Se muistuttaa meitä siitä, että mikään elämässä ei kestä ikuisesti. Mutta tiedätkö, mitä olen oppinut? Nämä menetykset opettavat meille jotain arvokasta. Ne näyttävät meille, keitä todella olemme, kun kukaan ei katso. Kun alat tutustua itseesi tässä uudessa hiljaisuudessa, kasvat sisäisesti. Ymmärrät, ettet ole yksin, olet yhteydessä itseesi. Monet vanhemmat ihmiset sanovat, että he oppivat todella kuuntelemaan itseään vasta menetettyään kumppanin tai läheisen ystävän. He sanovat, opin nauttimaan omasta seurastani. Se ei ole itsekkyyttä, se on paranemista. Se ei tarkoita, ettet tarvitse ketään. Se tarkoittaa, että olet oppinut olemaan rauhassa itsesi kanssa silloinkin, kun olet yksin. Ja se on todellista vapautta. Sillä mitä vanhemmaksi tulet, sitä vähemmän on kyse siitä, että ympärilläsi on paljon ihmisiä. Ja sitä enemmän siitä, että ympärilläsi ovat oikeat ihmiset.
Ja joskus tärkein ihminen, jonka kohtaat elämässäsi, olet sinä itse. Ehkä olet menettänyt ihmisiä, joita rakastit syvästi. Ehkä olet päästänyt irti ystävyyksistä, koska ne eivät enää tehneet sinulle hyvää. Se sattuu, kyllä, mutta se luo tilaa rauhalle. Elämä ei vie meiltä vain asioita, se luo myös tilaa uudelle. Joskus hiljaisuudelle, joskus kiitollisuudelle, joskus syvemmille yhteyksille niiden harvojen kanssa, jotka jäävät. Jos tunnet itsesi tänään yksinäiseksi, muista tämä. Yksinäisyys ei ole heikkouden merkki. Usein se on siirtymä elämästä, joka on täynnä ulkoisia siteitä, elämään, joka on täynnä sisäistä voimaa. Ja juuri siellä todellinen onnellisuutesi kasvaa. Tässä tulee kolmas totuus. Ehkä vaikein kaikista. Kukaan ei tule ymmärtämään sinua niin kuin sinun täytyy ymmärtää itseäsi. Ikääntyessämme näkökulmamme elämään muuttuu. Alamme nähdä asiat eri tavalla. Se, mikä ennen oli tärkeää, menettää merkitystään. Etsimme syvempää tarkoitusta kaiken takaa. Ja usein huomaamme, etteivät nuoremmat sukupolvet yksinkertaisesti ymmärrä meitä. He sanovat, näet kaiken liian negatiivisesti, tai elämä on kaunista, miksi murehdit niin paljon. Mutta he eivät tiedä, millaista on kantaa mukanaan vuosikymmenten muistoja. He eivät vielä tunne menetyksen, katoavaisuuden ja omien rajojen tunnetta. Ja se on ihan okei. Heidän ei tarvitse vielä tietää. Mutta sinä voit todella oppia tuntemaan itsesi, todella ymmärtämään itseäsi. Kysy itseltäsi, mitä tarvitsen tänään voidakseni hyvin? Ei sitä, mitä muut ajattelevat sinun pitäisi tehdä, vaan sitä, mitä sielusi tarvitsee. Ehkä se on kävely puistossa, rauhallinen kuppi teetä tai hyvä keskustelu. Itsensä ymmärtäminen on avain sisäiseen rauhaan. Kun ymmärrät itseäsi, sinun ei enää tarvitse taistella tullaksesi ymmärretyksi. Alat elää sopusoinnussa itsesi kanssa. Ja se on kaunein tunne, jonka voit vanhuudessa kokea. Ehkä tunnet joskus olevasi eksynyt, levoton tai vailla suuntaa. Se on täysin normaalia. Jokainen ihminen iästä riippumatta kokee epävarmuuden jaksoja. Mutta erityisesti vanhuudessa elämä on kuin rauhallinen joki. Joskus samea, joskus kirkas. Kun lakkaat taistelemasta virtaa vastaan ja opit virtaamaan sen mukana, löydät rauhan. Muista, hyväksyminen ei tarkoita luovuttamista. Se tarkoittaa taistelusta luopumista sellaista vastaan, mitä et kuitenkaan voi muuttaa. Ja juuri sillä hetkellä, kun lakkaat taistelemasta, elämä alkaa virrata uudelleen. Elämässä tulee hetki, jolloin lakkaat jatkuvasti kysymästä. Miksi olen väsyneempi kuin ennen? Miksi kehoni pettää minut? Miksi ihmiset, jotka kerran merkitsivät minulle niin paljon, ovat muuttuneet? Ja jossain vaiheessa ymmärrät, kyse ei ole enää vastausten löytämisestä, vaan rauhan tekemisestä sen kanssa, mikä on. Ikääntymisen neljäs totuus kuulostaa aluksi surulliselta, mutta todellisuudessa se on uskomattoman vapauttava. Sinulla on vähemmän aikaa, mutta vihdoin ymmärrät, kuinka arvokasta se on. Nuorina elämme kuin meillä olisi edessämme loputtomasti päiviä. Kiiruhdamme tavoitteesta toiseen, suunnittelemme, säästämme, lykkäämme. Jonain päivänä sanomme, matkustan. Jonain päivänä otan aikaa itselleni. Mutta tuo jonain päivänä tulee harvoin, kunnes ikä lempeästi tai joskus kivuliaasti muistuttaa meitä. Aika ei ole rajaton. Ja tässä tapahtuu jotain taianomaista. Kun todella ymmärrät tämän, koko näkökulmasi muuttuu. Yhtäkkiä hiljainen aamu kahvikupin kanssa on arvokkaampi kuin mikään suuri matka. Keskustelu rakkaan ihmisen kanssa tulee tärkeämmäksi kuin mikään aineellinen, ja alat todella tuntea elämän, et menneisyydessä, et tulevaisuudessa, vaan nyt. Monet ihmiset sanovat, pelkään vanhenemista,
koska aika karkaa käsistäni. Mutta entä jos vanheneminen ei tarkoita ajan menettämistä, vaan lopulta sen ymmärtämistä, miten sitä käytetään oikein? Sinun ei enää tarvitse ehtiä kaikkea. Sinun ei enää tarvitse todistaa mitään kenellekään. Nyt on yksinkertaisesti aika olla. Jokainen tunti, jolloin naurat, muistelet tai vain hengität ja olet kiitollinen, on voitto katoavaisuudesta. Ehkä ajattelet menetettyjä hetkiä, matkoja, mahdollisuuksia tai ihmisiä, joita et koskaan tavannut, ja se on ihan oikein. Jokaisella ihmisellä on menetettyjä mahdollisuuksia. Tärkeintä on olla jäämättä menneisyyteen, vaan elää tämä hetki tietoisesti. Sillä jokainen päivä, joka koetaan läsnä olevasti, on lahja. Kun heräät aamulla ja näet auringon, tunnet kahvin tuoksun, tunnet tuulen ihollasi. Se on elämää. Ja ikääntyminen antaa meille kyvyn huomata sen. Nuoret ihmiset jahtaavat hetkiä, vanhemmat ihmiset oppivat nauttimaan niistä. Ehkä tämä on kaunein viisauden muoto, jonka ikä meille antaa. 5. totuus, ehkä vaikein, mutta myös parantavin, on tämä. Kukaan ei tule pelastamaan sinua, mutta sinä voit pelastaa itsesi. Ikääntyessämme ymmärrämme, ettei kukaan muu ole vastuussa onnellisuudestamme. Eivät lapsemme, eivät ystävämme, eivät lääkäri, eivät politiikka. Monet ihmiset viettävät viimeiset vuotensa valittaen, ettei kukaan enää ymmärrä heitä tai että maailma on muuttunut. Ja kyllä, se on muuttunut. Mutta tiedätkö, mikä muu on muuttunut? Sinä, juuri tässä alkaa vapaus. Hetkellä, jolloin lakkaat odottamasta jonkun muun korjaavan elämäsi puolestasi, otat voimasi takaisin. Ymmärrät, että sinä päätät, miten haluat elää tänään. Haluanhan suuttua vai löytää rauhan? Haluanhan itkeä menneisyyttä vai olla kiitollinen siitä, että sain kokea sen? On ihmisiä, jotka säteilevät hämmästyttävää rauhaa vielä hyvin korkeassa iässä. Ei siksi, että heidän elämänsä olisi ollut helpompaa, vaan siksi, että he ovat oppineet hyväksymään sen. He ovat lakanneet odottamasta, että joku muu antaisi heidän elämälleen merkityksen. He ovat alkaneet luoda sen itse. Ehkä se tarkoittaa uuden harrastuksen aloittamista, vaikka se olisi jotain pientä. Ehkä luet kirjoja, jotka inspiroivat sinua. Ehkä kävelet, juttelet tuntemattomille, naurat pienille asioille. Onni vanhuudessa ei synny suurista muutoksista, vaan pienistä, tietoisista päätöksistä päivä päivältä. Jossain vaiheessa tulee hetki, jolloin ymmärrät, ettei kukaan tule kertomaan sinulle, että olet arvokas. Sinun täytyy uskoa se itse. Ja tämä usko, hiljainen mutta kestävä, antaa sinulle enemmän voimaa kuin mikään muu. Ehkä ajattelet, olen liian vanha aloittamaan alusta. Se ei ole totta. Vanha oleminen ei tarkoita, ettei sinulla olisi enää tulevaisuutta. Se tarkoittaa vain, että tiedät vihdoin, mikä todella merkitsee. Ja se ei ole menetys, se on voitto. Muistan erään naisen, jonka tapasin kerran. Hän oli 82-vuotias ja sanoi, tiedätkö, olen viettänyt koko elämäni kuunnellen muita. Nyt kuuntelen vihdoin itseäni. Ja hänen silmissään oli loiste, sellainen, jonka näen harvoin nuorilla ihmisillä. Se ei ollut nuoruuden energiaa, se oli rauhaa. Ikääntyminen vie meiltä paljon voimaa, nopeutta, ehkä myös terveyttä. Mutta se antaa meille jotain korvaamatonta, selkeyttä. Selkeyttä tietää, mikä on todella tärkeää, keitä olemme ja mikä tekee meidät todella onnellisiksi. Jos katsot tänään elämääsi ja ajattelet, kunpa olisin tehnyt tämän tai tuon, pysähdy hetkeksi ja sano itsellesi, mutta olen elänyt, rakastanut ja oppinut niin paljon. Jokainen arpi kertoo tarinan, jokainen ryppy näyttää, että olet elänyt,
ja jokainen vuosi, jonka olet selviytynyt, todistaa voimasi. Lakkaa siis kysymästä itseltäsi, oletko tehnyt tarpeeksi? Olet riittävä juuri sellaisena kuin olet, tässä ja nyt. Ja tämä on totuus, jota monet ihmiset eivät koskaan ymmärrä. Onni vanhuudessa ei tarkoita, että kaikki on täydellistä. Se tarkoittaa rauhan tekemistä epätäydellisyyden kanssa. Jos otat tästä tekstistä mukaasi vain yhden asian, olkoon se tämä, et ole liian vanha ollaksesi onnellinen. Olet vain tullut tarpeeksi viisaaksi, ettet enää sido onnellisuuttasi vääriin asioihin. Jos nämä sanat koskettavat sinua, jaa ne jonkun kanssa, joka tarvitsee tänään hieman rohkaisua. Monet ihmiset puhuvat ikääntymisestä vain siitä näkökulmasta, mitä he menettävät, nuoruuden, ajan, ehkä myös ihmisiä. Mutta harva puhuu siitä, mitä ikä todella antaa meille. Ja ehkä juuri tämä on kaunein totuus kaikista. Ikä vie meiltä paljon, mutta se antaa meille mahdollisuuden löytää itsemme. Sillä jossain vaiheessa elämää ymmärrät. Sinun ei enää tarvitse todistaa mitään kenellekään. Sinun ei enää tarvitse teeskennellä olevasi vahva. Saat yksinkertaisesti olla oma itsesi, kaikki ne heikkouksinesi, muistoinesi ja unelminesi. Tämä on vapautta. Elämme maailmassa, joka palvoo nuoruutta, nopeutta, kauneutta ja menestystä. Nämä ovat aikamme jumalia. Mutta iän myötä ymmärrät, että kaikki tämä on tyhjää, jos sillä ei ole merkitystä. Ymmärrät, että elämää ei mitata saavutuksilla, vaan hetkillä, niillä hiljaisilla hetkillä, jolloin tunnet itsesi ja voit sanoa, olen elänyt. Ehkä elät juuri nyt vaihetta, jossa moni asia tuntuu vaikeammalta. Kehosi muuttuu, askeleesi lyhenevät, sydämesi tuntuu joskus raskaalta. Mutta ehkä juuri tämä on se hetki, jolloin opit hidastamaan. Ei siksi, että sinun täytyy, vaan siksi, että saat viimein tehdä niin. On ihmisiä, jotka ovat 70-kympppisiä, 80-kympppisiä tai 90-kympppisiä ja säteilevät rauhaa, joka on nuorekkaampaa kuin yksikään rypytön kasvot. Nämä ihmiset ovat ymmärtäneet, ettei onnellisuus tule ulkopuolelta. Se alkaa silloin, kun lakkaat taistelemasta elämää vastaan. Kun opit rakastamaan itseäsi myös harmaiden hiusten, väsyneiden luiden ja muistojen kanssa, jotka joskus sattuvat. Tämä ei ole heikkoutta. Tämä on voimaa sen puhtaimmassa muodossa. Muista tämä. Kehosi voi vanheta, mutta mielesi, se osa sinua, joka ajattelee, tuntee, rakastaa ja nauraa, on ajaton. Voit yhä oppia uusia asioita, tuntea uusia tunteita ja ymmärtää uusia asioita. Vanheneminen ei ole tarinasi loppu. Se on vain uusi luku, sellainen, jossa viimein olet pääosassa ilman, että sinun tarvitsee sopeutua. Ja vaikka olisi päiviä, jolloin tunnet olosi yksinäiseksi ja ajattelet, ettei kukaan ymmärrä, mitä olet kokenut, juuri se tekee sinusta ainutlaatuisen. Kukaan ei ole elänyt sinun elämääsi. Kenelläkään ei ole kokemuksiasi, taistelujasi tai voittojasi. Ja juuri se on suurin viisautesi, mittaamattoman arvokas. Monet nuoret ihmiset kiirehtivät elämän läpi tietämättä todella, minne ovat menossa. Mutta sinä tiedät, millä on oikeasti merkitystä, koska olet jo nähnyt, mikä katoaa. Se ei ole menetys, se on lahja. On olemassa kaunis sanonta. Nuorena oleminen on sattumaa, vanheneminen on taidetta. Ja kuten mikä tahansa taide, myös vanheneminen vaatii rohkeutta, kärsivällisyyttä ja rakkautta. Rakkautta itseäsi, tarinaasi ja kaikkea sitä kohtaan, mikä on tuonut sinut tähän asti. Kun tänään katsot taaksepäin elämääsi, älä tuomitse sitä. Älä sano, minun olisi pitänyt tehdä enemmän. Sano sen sijaan, tein parhaani sillä mitä minulla oli,
siinä ajassa, jossa olin. Se riittää. Sinä riität. Ehkä sinulla oli unelmia, joita et koskaan toteuttanut. Ehkä et saavuttanut kaikkea, mitä joskus kuvittelit. Mutta ehkä teit jotain paljon arvokkaampaa. Kosketit ihmisiä, rakastit, tukit ja inspiroit. Ehkä kasvatit lapsia, annoit rohkeutta toisille, autoit ihmisiä ilman, että kukaan huomasi. Ja se on iän hiljainen, todellinen perintö, ei maine tai rikkaus, vaan jäljet, jotka jätät toisten sydämiin. Jos joskus tunnet, ettei elämälläsi ole enää merkitystä, muista tämä, olet osa jotakin suurempaa. Jokainen kokemus, jokainen hymy, jokainen sana, jonka jaoit, elää edelleen. Tämä on vanhenemisen näkymätön kauneus. Sinusta tulee tarinoiden, muistojen ja viisauden lähde, joka siirtyy eteenpäin, vaikka et itse sitä huomaisi. Ehkä tämä on elämän todellinen tarkoitus, ei pysyä ikuisesti nuorena, vaan jättää jälkiä, jotka säilyvät kauan sen jälkeen, kun olet jatkanut matkaasi. Ja tiedätkö, mikä on ihanaa? Ei ole koskaan liian myöhäistä tehdä jotain hyvää. Ei ole koskaan liian myöhäistä sanoa kiitos. Ei ole koskaan liian myöhäistä antaa anteeksi, edes itsellesi. Jos alat tänään kohdella itseäsi lempeämmin ja arvostaa tietoisesti jokaista pientä hetkeä, olet ymmärtänyt vanhenemisen todellisen olemuksen. Kyse ei ole pidemmästä elämästä, vaan syvemmästä. Sulje silmäsi hetkeksi. Hengitä syvään. Ajattele kaikkea, mitä olet kokenut. Kipua, hymyjä, jokaista päätöstä, jokaista uutta alkua. Ja sano sitten itsellesi, olen kiitollinen, että olen yhä täällä. Sillä sitä sinä olet, täällä, nyt. Uusi mahdollisuus avata sydämesi ja tuntea elämää edelleen. Se on onni, se on rauha. Jos nämä ajatukset koskettivat sinua, kirjoita kommentteihin, mikä näistä totuuksista kosketti sinua eniten. Ja älä unohda tykätä videosta ja jakaa sitä jonkun kanssa, joka tarvitsee juuri nyt hieman rohkaisua. Tämä ei ole paikka täydellisyydelle, vaan todellisille tarinoille, todellisille tunteille ja taidolle vanheta arvokkaasti, rohkeasti ja hymyillen. Iästäsi riippumatta paras on vielä edessä. Sillä onnellisuus ei ole päämäärä, vaan päätös, jonka teet tänään. Mene ulos, hengitä syvään, katso taivaalle ja sano itsellesi. Elän, tunnen, olen kiitollinen. Tämä on rauhallisen, täyteläisen elämän alku, ja juuri sitä toivotan sinulle koko sydämestäni.